Moi. Mä kirjoitan hyvän ystäväni puolesta. Hän sai syöpädiagnoosin maaliskuussa. Oli leikkauksessa toukokuussa ja sen jälkeen hoidot on jatkunut. Heinäkuussa mun ystävä jäi kodittomaksi ja sen jälkeen hän on asunut mun ja mun tyttäreni luona sekä vanhempiensa mökillä. Kesän aikana mun ystävä masentui ja synkät ajatukset valtas mielen. Sut aika moni varmasti tuntee, mutta kerro nyt kuitenkin, että mikä on Brother Christmas? Brother Christmas on hyväntekeväisyysyhdistys. Voi olla ihan tommosia pieniä ruohonjuuritasojuttuja tai sit isompia. Itse halus alkaa tekemään asioita sen pelkän puhumisen sijaan. Koska sä autat muita, niin me ajateltiin, että pystyttäisikö me ja meidän loistavat kuuntelijat jeesaamaan sua. Nyt vihdoin mun ystävä onnistui saamaan pienen yksiön läheltä meidän kotia. Hänellä ei kuitenkaan ole huonekaluja. Mä annoin tyttäreni TV:n ja TV-tason hänelle, mutta rahaa ei ole ostaa mitään. Tiedätkö sä mitään tahoja, joilta voisi vaikka käytettynä saada sängyn, lipaston ja kaapin? Annalla on ollut niin vaikea ja raskas vuosi, että mä soisin hänen saavan jotain apua. Kiitos, kun sain purkaa tätä asiaa. Niina. Turunkaluste.fi. Täällähän on huonekaluja ja siellä omistaja Krisse vastasi meille. Täällä ollaan tosissaan niin autoa pakkaamassa. Ollaan valittu vähän tavaroita, mitä sinne voitaisiin Annalle viedä ja ollaan juuri pakkaamassa autoa valmiiksi. Sulle ei montaa sekuntia mennyt siihen, kun me kerrottiin, että mikä on homman nimi, niin sä päätit, että totta kai ollaan mukana jeesaamassa. Joo, näin pitää paikkansa. Me yritetään vähän hommata sulle sinne ekstra käsiä auttamaan nyt. Voi, sitten. Voi, se olisi tosi hienoa. Pia tässä, morjes. Moikka. Moi. Pia, onko sulla semmoinen tilanne, että sä ehtisit käydä pikkasen jelppimässä Krisseä että saadaan Annalle huonekaluja? No kyllä just on semmoinen hetki, kun on istunut tässä koko päivän autossa, niin nyt tarvitsisi päästä vähän niin kuin pikku taukojumppaa ottaa tässä kohtaa. Puhelinlinjat, ne on tämän päivän aikana, niin ne on paukuttanut punaista huolella. Jengi soittaa, tarjoaa apua, fiilistelee. Täältä alkaa olla aika hyvä tilanne, että me ollaan kaikki tavarat saatu sisälle. Että... Tuli siis Henkka, Matti, Pia, Jane ilmeisesti sinne saatiin meidän kuulijoita jeesailemaan. Oli ja oikein ihania reippaita nuoria ihmisiä. Jotain viherkasvia, kukkasta, jotakin tämmöistä voisi olla kiva toivottamassa Anna tervetulleeksi kotiinsa. Mia, sä sen verran ehdittiin tuossa jutella, että teillä olisi olla ilmeisesti mahdollista, niin kimput tekasta ja joku huonekasvikin laittaa matkaa, oliko näin? Voisin luvata, ja jos en saa kuljetusta järjestymään, niin mä lähden sitten toimittamaan niitä. Niin. Veikon kone Haapajärvi otti yhteyttä tuossa ja oli kuunnellut tätä lähetystä ja kuullut tämän tarinan ja että oltaisiin telkkariin vaille. Ja sieltä Timo pisti viestiä, että telkkari tulee tosiaan Veikon koneelta Haapajärveltä. Kalle Lamberg, hei vaan. Moi. Mä johdan Linnateatteria Turussa. Ja mä ajattelin, että mä tarjoisin noille mimmeille tommosen tyttöjen illan, että ne pääsee katsomaan valitsemaansa esitystä meille. Ja minä maksan. Hyvä tulee hyvän luo ja niin se menee. Ihan loistava homma. Ihan loistava homma. Anna. No se on Brother Christmas tässä, moikka. No moi. Juuso ja Tinnisosta, moikka moi. Vaan. Moikka Anna. No moi. Hei pidä vaan sitten linja koko ajan auki, puhelin siinä korvalla, mutta niin kuin veli Joulu sanoi, niin sinne vaan. Hei siis, mitä täällä on tapahtunut? Oletteko te sisällä jo? Olen. Joo. Nyt on ollut vaan kaikkea kukkaa ja kaikkea siis. Se oli aikainen joululahja sulle. Nina on tehnyt hienoja asioita sun eteen ja sulla on ollut aika rankat ajat tässä. No mä oon siis 100 kertaa tänä vuonna sanonut, että se on mulle maailman rakkain ihminen, se on mun Kallio. Enkä kestäisi päivääkään ilman olla ja nyt kun on pitänyt pelätä, että sitä ei olisi, niin tää on ollut ihan kauhea vuosi. Mutta tää oli kyllä niin upea juttu, että ei niinku sanat riitä. Kiitos Brother Christmas, että jälleen kerran niin saatiin apu perille saakka ja hei Nina ja Anna, kyllä tästä vielä hyvä tulee, eiks näin? Hei, todellakin tulee. Ja mulla on vielä yksi sana. Tuparit! No.